Bö ja tervetuloa XPeng G6 kyytiin. Tätähän on nyt varmaan jokaisessa lehdessä ja mediassa mainostettu, että tämä on Teslan tappaja, ja toiset lehdet on myös huomannut, että joku muu on tappanut kohta Teslan ihan itse. Ja mä sanoisin kyllä näin viikon koeajon jälkeen, että tämä on monilta osin kyllä paljon parempi kuin Tesla. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Mutta lähdetään ensin tuosta ulkonäöstä liikkeelle, ja sehän on kyllä huomattava, siis silmiin pistävän saippuapalamainen, että tämä kyllä kiinnittää selvästi huomiota ihmisissä, että tämä on saanut päitä kääntymään, ja tämähän on hyvin tällainen pyöreä muotoinen ja linjainen, että tässä ei ole sellaisia teräviä särmiä. Kaikki muodot on niin kuin hyvin pyöreitä ja vähän niin kuin semmoinen aika paljon käytetty saippuapala, kulahtanut saippuapala. Mutta kuitenkin mun mielestä tässä on kyllä ihan hyvää tuoreutta, ja ajovalot on tuollaiset tämän aikakauden tyylin mukaiset valonauha tuossa konepellin etureunassa, ja sitten ne varsinaiset ajovalot on sitten siellä alhaalla niin kuin umpiossa. Niihin valoihinkin palataan vielä tuossa myöhemmin, päästiin kokeilemaan ihan pimeälläkin, niin ihan hyviltä vaikutti ne valotkin. Vielä näistä muista ulkoisista jutuista, niin oven kahvathan on tuommoiset sisään taittuvat, ja ne myös sähköllä taittuu sitten pikkusen niin kuin törröttämään siihen auki, että helpommin saa sitten kiinni siitä kahvasta, kun menee autoon sisälle. Mutta kehyksettömät oven ikkunat, eli samoja ongelmia sitten tulee vähän kuin Teslassakin. Eli on nyt vähän myöskin kopioitu niitä Teslan huonoja puolia sitten. Ja takaa on ihan sleekki muotoilu myöskin perässä, että moni on nähnyt tuossa jopa vähän Porsche-maisia piirteitä sitten tuosta takapään valoissa. Ja jotenkin mun mielestä tämä on kyllä yllättävän niin kuin jotenkin pieneksi saatu tämä auto. Jos katsoo tätä yksinään tuossa parkkipaikalla, niin ei tämä nyt näytä mitenkään jätti isolta. Mutta sitten kun siihen viereen ajaa joku auto, niin sitten huomaa, että on tämä kyllä aika iso. Niin siis varmasti Tesla Model Yn koko luokkaa monilta osin. Ehkä niin kuin yksi juttu tuossa pyöränkaaressa niin on sellainen tumma nauha sitten jätetty siihen pyöränkaaren reunaan. Sen mustana näkyy siinä valkoisessa autossa nyt aika hyvin. Itse en ehkä olisi jättänyt sitä siihen, mutta kai sillä jonkun silmään se oli sitten hyvä. Mutta en mä nyt tuosta ulkonäöstä oikeastaan muuta osaa ihmeempää sanoa, kuin että tää on vaikuttavan näköinen auto kyllä, ja ihan semmonen niinku tuoreen näköinen sähköauto. Ja ei ole sellaista kiinalaista jotenkin sellaista huikentelevaa kromikäyttöä, että onko nyt kiinalaiset vihdoinkin päässyt eroon siitä, tai kuka lie sitten ollut muotoilijana tässä autossa. Mutta mun mielestä on kyllä hyvä tää ulkonäkö, saa kyllä ihan hyvät pisteet meikäläiseltä. No sit tullaan tänne sisälle, ja täällähän kyllä huomaa, että on aika isosta autosta kyse. Ihan tää keskikonsolikin on aika muhkeen leveä, ja mulla on vaikea yltää sinne kameraan, niin se on yleensä merkki siitä, että leveyttä autossa riittää. Ja tosi hillitty tää sisustakin, ei ole niin kuin nyt lähdetty sellaiseen kiinalaiseen överimeininkiin missään kohti, että jopa aika hillitty ja jopa jossain kohti vähän sitten semmonen halvan oloinen, eli täällä on vähän tästä kovaa muovia monessa kohti sitten täällä ovissa, mutta on täällä myöskin kangasverhoilua aika laajalti käytetty, ja sitten vähän tällaista pehmeätä sukelluspukukangasta. Mutta nappuloit loistaa poissaolollaan. Tässä ei ole yhtään nappulaa keskikonsolissa. Kaikki on näytöllä tai sitten ratissa nämä painikkeet. Että ei ole kyllä mitään turhia kytkimiä tässä autossa. Mutta Teslaan verrattuna nyt sitten se parempi puoli on monen mielestä varmasti se, että tässä on kuljettajalle kuitenkin oma näyttö. HUDia ei ole, eikä myöskään tietenkään apukuskille sitten näyttöä. Ihan kiva feature tässä keskikonsolissa. Tässä on hyvät paikat puhelimille. Mä en ymmärrä, miksi saksalaiset tekee sen asian niin vaikeasti, kun se voisi tehdä näin. Teslassa ja XPengissäkin oli puhelimen
paikat on tuossa erittäin niin kuin paraatipaikalla ja langattomat lataukset kummallekin. Ja nyt tässä on vielä tällainen erikoisuus, joka näyttää myös vähän lisääntyvän. Eli tuossa esimerkiksi Volvo EX90 oli sama, eli täällä on myös jäähdytys näille puhelimille. Eli kun ne on tuossa langattomassa latauksessa, niin ne saattaa lämmetä siinä aika reippaasti. Niin niille on sitten tällainen oma pikku tuuletusventtiili sit tuolla puhelimen pohjassa, niin saadaan puhelimetkin pysyy viileinä. Ja keskikonsolissa on hyvin kyllä tilaa ja ainut miinus keskikonsolista tulee näistä mukitelineistä, jotka on niin saakeli jäykät, että kun tähän yrittää tunkea tölkkiä, niin se ei meinaa mennä millään siihen paikalle, että sitä pitää tosi voimalla painaa. Että vähän liian jäykät nämä telineen pitimet. Ja sitten yksi erikoisuus on tietysti niin kuin taas Teslasta, niin on toi oven aukasunappula, joka on sitten tässä kahvassa, että sitä ei meinaa niin kuin äkkiseltään löytää. Sitten nämä hallintavälineet on sillä niin kuin sekoitusperinteitä, että täältä löytyy ajosuunnan valitsin oikeasta viiksistä ja sitten pyyhkiät löytyy vasemmasta ja tietysti vilkut ja pitkät valot ja muuten sitten valoja hallitaan sitten tuolta näytöltä sieltä valovalikosta. Ja lasikatto löytyy aika iso kokonen. Varmaan siinäkin on taas otettu vähän mallia Teslasta. Mutta nyt sitten se, missä tää loistaa tää auto, niin näissä sisätiloissa, myös pituussuunnassa tässä on todella hyvin tilaa. Et tässä oli muutama työkaveri kyydissä ja heidän ensivaikutelma oli sellainen, kuului vähän sellaista hyväksyvää hyminää, että vaikka oli kyseessä kiinalainen auto, niin silti ei tästä laadusta nyt pysty sanomaan, että tässä mitään huonoa olisi. Ja tosi hyvät istuintilat tuolla takana niin kuin pituussuunnassa, niin on todella hyvin polvitilaa, että ei tarvitse vetää etupenkkiä ihan kiinni kojelautaa. Että reippaat sisätilat, mutta se on sitten myös pikkusen pois tuolta peräkontista, että siellä sitten litroja oli 570. Että siellä pikkusen sitten annetaan tasoitusta sitten muille merkeille tilavuuksissa. Mutta ei kuitenkaan kovin paljon, onhan siinä hyvin litroja silti tähän koko luokkaan. Yksi ehkä semmonen pieni huomautuksen kohde on tää A-pilarin juuri, niin se on tosi leveä. Varsinkin tuolla toisella puolella, niin sinne jää aika suuri toi katvealue. Pilari on paksu ja sitten toi peili vielä yhdessä siinä blokkaa, niin näkyvää aika paljon. No sitten käyttöliittymästä täytyy kyllä mainita, että tässä on kyllä hyvin paljolti samankaltaisuutta kuin Teslassa. Eli tässä näytöllä on tämmönen, mikähän tää nyt olisi, ajoratanäyttö, jossa sitten nähdään kaikki vastaan tulevat ja edellä menevät autot. Ja se on kyllä tosi tarkka, että jossain parkkipaikallakin, niin siitä näkee kyllä tosi tarkasti parkkipaikat, mikä myös sitten, tää on yksi niitä harvoja autoja, jos mä oon kokeillut automaattipysäköintiä ja voin kyllä sanoa, että hyvin toimi automaattipysäköinti ja sen pystyy myös sitten aktivoimaan täältä puhelimesta appista sitten sen pysäköinnin, eli sä voit niin kun autosta ensin aktivoidaan se pysäköintipaikka, mihin me halutaan mennä ja sitten voidaan siirtyä auton ulkopuolelle ja sitten tuosta appista antaa sen auton pysäköidä itsensä. Tosi hienosti kyllä toimii. No niin, nyt katsotaan, että miten tää osaa pysäköidä. Start Auto Park. Mennään vaikka tohon ruutuun. Eli tohon noin. Nyt siis auto tekee jotain, mä en tee mitään. Se meni siis tohon ruutuun. Katsotaan nyt onnistuuko tää. Vähän jännittää. Siis mulla ei olisi jalka polkimella ja nyt se vaan ajelee täällä. Hienosti menee kyllä. Noniin, siinä ollaan. Parking completed. Tää pitäisi toimia nyt myös sitten niin, että mä appista ajan tän auton ruutuun, mutta nyt me joudutaan vähän peruuttaa ja katsoo se homma. Niin, katsotaan nyt onnistuisiko tällainen pysäköinti. Valitaan vaikka toi parkki. Ja sitten mennään vissiin ulos autosta. No niin, nyt se alkoi ilmeisesti pysäköimään. Vilkut sytty päälle. Ei ole käytettävissä.
Ei onnistunut ainakaan vielä. Ei se nyt puhelimesta onnistu. Mut nyt se ainakin alkoi taas pysäköimään tästä, kun mä istun tässä kyydissä. Tuolta näkyy mitä siellä tapahtuu tuolla ruudulla. Ei se nyt kyllä ihan onnistunut vissiin ruutu, vai onnistuko? Saattoi se onnistuakin. Ei nyt se alkoi korjaamaan. Continue reversing. Ei se kyllä oikein hyvin osaa vekslata näköjään. Hyvin se näyttää tuolla tuon ohi menevän autonkin. No nyt ollaan vissiin sitten hemmien ruudussa. Mennään kattoo ollaanko. Aika hyvin osu. Hyvin osu ruutuun. Kunnia maininta kyllä, erittäin isot pisteet tuosta appista, koska sieltä löytyy todella paljon kaikkia toimintoja. Voi ohjata jopa vetokoukun avautumaa tai pistää tuon 12 voltin töpsykän virrat päälle etänä. Plus kaikkea muuta hyödyllistä. Taas on katsottu mallia markkinajohtajasta ja koetettu tehdä pikkusen parempaa. On selkeä mun mielestä. Mä löydän täältä hyvin kaikkia. Tää alarivi tässä on konfiguroitavissa, eli siihen voi vaihtaa niitä toimintoja kun itse haluaa. No tietysti nyt ne penkin lämmitteet, sit kun ne on sitten tuo valikoissa ja ratin lämmitys, löytyy muuten penkin lämmitys myös takapenkiltä, niin se on sitten useamman painalluksen takana. Luultavasti sen kyllä saa sen apukuskin penkinkin tähän alarivivalintoihin. Ja välillä toi kosketusherkkyys on ollut pikkusen semmonen, että joutuu monta kertaa painaa, että saa esimerkiksi ton ilmastointivalikon auki. Eli ehkä siinä on vähän jotain kalibroitavaa vielä. Mutta muuten kyllä on toiminut hienosti ja just tää visualisointi tästä ympäröivästä liikennetilanteesta niin tosi hyvin toimii. No sitten ajettavuudesta, niin en ole tästäkään kyllä löytänyt mitään vikaa, että olen kyllä yrittänyt etsiä, mutta ohjaus on oikein mukavan neutraali, kuitenkin aika tunnokas tällaisessa maantieajoskin, niin oikein kivan tuntunen. Sitten kun tuossa viikonloppuna ajelin pienempää routasta 80 tietä oikein reippaasti, niin kyllä tämä alusta pysyy hyvin mukana. Et ei voi sanoa mitään huonoa kiinalaisesta suunnittelusta, että sitä ei sitten tiedä, että kuinka paljon siellä on otettu mallia tai esimerkkiä jostain muista merkeistä, mutta hyvin toimii. Ja tehohan tästä löytyy 471 hevosvoimaa, tämä on nyt siis se nelivetoversio, eli suorituskyky on varsin ripeä, 4 sekuntia 0–100. Ja tehoa on kyllä niin kuin tarjolla jokaiseen tilanteeseen riittävästi, mutta se kyllä vaatii sen, että toi Sport-ajotila on laitettu päälle. Ja sitten täällä oli myös tällainen launch-moodi, joka pikkusen kalskahti oudolle, koska siinä sanotaan, että launch-moodissa saa 10 Nm lisää vääntöä. Se on aika vähän. Mutta totta kai nyt otetaan se jokainen 10. Voidaan mennä kohta tuohon moottoritien ramppiin ja kokeilla miltä se tuntuu. Sitten ehkä noista ajoavustimista, niin niistä voisi sanoa sen, että ne ei ole ehkä ihan kirkkaita kärkeä. Se on pikkusen sellaista kulmikasta ja varsinkin silloin kun ajetaan moottoritietä ja sitten kaistanvaihtoa tehdään, niin se pieni vilkun vilkautus, niin jos ei sitten vilkku laita kunnolla päälle, niin sitten kun se vilkku menee pois, niin se äkkiä korjaakin takas sinne kaistalle, mistä olit lähdössä. Ja sitten saattaa näyttää vähän hoipuvalta se ajaminen, ainakin nyt meikäläisen ajosuoritteella, niin ei ihan smoothia vielä tämä yhteistoiminta ton autopilotin kanssa. Ja vähän semmoista pientä hapuilua myöskin pienemmillä teillä, että ei ehkä ihan vielä täysi luotto siihen ainakaan meikäläiseltä löydy. No niin, nyt me ollaan tässä moottoritien rampilla ja otetaan tästä nyt tällainen nopea pikainen lähtö. Kuinka hyvin tempasee.
Vähän oli hiekkaa nyt. Ja aika kivasti lähti kyllä kitkarenkailla. Tehdaslupaa 4 sekuntia, niin Raceboxi sanoo 3,98. Veikkaisin, että kesällä päästään parempaakin. No okei, tossa oli vähän alamäkeä. Voi olla, että korjattu lukema on sitten vähän huonompi. Mä laitan sen sitten tohon ruutuun. Mut kyllä hyvin lähtee, että speksit pidetään. Ai, yksi juttu vielä pitää sanoa, joka on häirinnyt koko tämän koeajon ajan. Sellainen pieni ihmeellinen ääni, jota nyt ei tietenkään kuulu, niin täältä jostain apukuskin puolelta, mahdollisesti tuossa apukuskin otsan kohdalla olevan kaiuttimen luota kuuluu vähän niin kuin kärpäsen surinaa tietyissä ajonopeuksissa aina välillä. Ja se on tosi ärsyttävää, kun sit ei pysty paikallistamaan, mistä se ääni tulee. Ja no, jos nyt äänistä puhutaan sitten lisää, niin ei tämä myöskään ehkä mikään hiljaisimmasta päästä ole tämä auto. Vaikka tästä löytyy akustiset lasit edestä, takana oli ihan tavalliset. Mutta jonkun verran ottaa rengasmelua, että ei ole ihan niin kuin tämän uusimman modeli Y:n tasolla ehkä sitten tuossa ajomelussa. Mun mielestä ehkä tämä jousitus saisi olla pikkusen pehmeämpi vielä. Ei tää nyt mikään kivireki ole, mutta nyt sen tällaisella routasemmalla tiellä huomaa varmaan mun äänestäkin, että ei tää nyt tietenkään mikään ilmajousitus ole. No niin, sitten katsotaan XPeng G6 valoja. Ja nyt on siis lähivalot tässä nopeudessa päällä. Nyt on tuo automaattinen valoasento tuolla päällä ja nyt rävähti sit pitkät valot päälle. On kyllä hyvät valot, ei voi muuta sanoa. Näissä lähivaloissa täytyy sanoa, että en kyllä muista, että missään muussa autossa olisi noin hienosti ja terävästi rajattu toi niin kuin valon raja. Tosi terävä toi raja. Siis joidenkin mielestä se voi olla ärsyttävä, mutta mä tykkään, että se on kyllä hyvä. No nyt sitten kun pitkät tulee päälle, niin pikkusen näkyy toi raja, mutta ei nyt mitenkään häiritsevästi. Ehkä voisi sanoa, että nuo lähivalot on kyllä tehokkaammat kuin nuo kaukovalot. Että ei huonot on nuo kaukovalotkaan, mutta kyllä nämä on aika upeat suorastaan nämä lähivalot. Tosi tasainen tää valojakauma ja ehkä toi oikea vasemman puoleen sen umpion tai valon kohdistus ei ole nyt ehkä ihan osunut kohdalleen, koska se ei mun mielestä... No ehkä tuo ihan kaukaisuudessa se voisi olla. Ne osuu kohdakkain, mutta ei toi nyt mitenkään pahaa. Mut nyt kaukovalot ei mennyt pois päältä, vaikka ajetaan tässä katuvalojen loisteessa, että siitä kyllä tulee vähän miinusta. Ne pitäisi sammua silloin, kun ajetaan tällaisella valaistulla tiellä. No niin, nyt sieltä tulee auto vastaan. Tässä ei näköjään ole matriiseja. Eli pitkät meni pois päältä ja sitten ne tulee takaisin. Eli ei matriisivaloja. Aika pitkä viive tosi ennen kuin ne on pitkät syttyy ton kohtaamisen jälkeen. Eli ensitunnelmat valoista oli erittäin toiveikkaat, mutta nyt kun ei noita matriisijuttuja löytynytkään, niin ehkä nyt sitten kuitenkin hyvät lähivalot, mutta kaukovalot ihan normaali taso. No sitten näistä sähköauto-ominaisuuksista, niin 87,5 kilowattituntia löytyy sitten akkua tästä isompiakkusesta. Pienemmässä akussa oli 66, eli 2 akkukokoa löytyy ja sitten sillä pienemmällä tai takavetosessa versiossa on ne molemmat akkukoot saatavilla. Et nelivetosessa on vaan tää iso akku saatavilla. Eli 800 voltin akku löytyy, mikä tarkoittaa todella hyviä latausnopeuksia. Eli olikohan se 250 vai 280 se teoreettinen maksimi. Ja mä kävin tuossa viime viikolla kokeilemassa Vierumäellä lataustehoa ja aika hyvätä sieltä tuli. Mennään katsomaan. No niin, katsotaan sitten miten XPeng latailee. Nyt ollaan täällä Vierumäen Nesteellä ja tässä on nyt useampia autoja. Täällä on yksi paikka vaan vapaana. Joo, itse asiassa tosi hyvin. Niin kuin näkyy, niin se on käynyt tuolla
varmaan 30 toi maksimi. Ja siinä kohti on ollut laturin maksimi. Sitten on jaettu tehoa, kun on tullut lisää autoja. Että varmaan olisi vieläkin nopeammin mennyt, mutta lähdettiin tuolta alle 10% ja nyt on 77 25 minuutin kohdalla. Ja tää kyllä lataisi aika hyvin, jos olisi tyhjät laturit. Ja nyt mä siis olin vähän aikaa esilämmittänyt akkua, sellaisen puoli tuntia ainakin. Hienosti lataa, täytyy sanoa. Eli 230 kilowattia tuli ja siinä oli nyt pikkusen ruuhkaa asemallakin, että siellä ei ollut kuin yksi tyhjä paikka ja voi olla, että se sitten vähän jonkun verran rajoittelikin siinä koko lataussessio, vaikka tietysti siinä hetkellisesti saatiinkin se maksimi. Ja en tiedä, oliko se mun lämmitys riittävä. Se oli kyllä noin tunnin aikaisemmin päällä ja navigaattorista oli kohde valittu sitten. Ja kiva juttu myös, että appista voi sitten myöskin aktivoida ton akun esilämmityksen. Eli myös kerrostaloasujille erittäin mukava ominaisuus, että jos tarvii lähteä käymään pikalaturilla heti kotoa lähtiessä, niin sen voi laittaa vaikka kotona jo tuntia aikaisemmin tai jonkun verran aikaisemmin. En tiedä, onko se tuntia päällä, mutta aktivoida kuitenkin jo ennen kuin menee sinne autolle. No sitten tietysti kiinnostelee se, että mitä se kulutus on ollut. Tässä on pikkusen huono mun mielestä tämä kulutusmittari, koska tässä ei voi niin kuin nollata sillä kulutusmittaria, vaan tässä on lähdöstä tai viimeinen 100 kilometriä tai viimeinen 20 kilometriä tai viimeinen 2,5 kilometriä. Eli jos nyt katsotaan viimeistä 100 kilometriä, niin nyt se on ollut 18,5. Ja mulla on nyt ollut tällaista ihan lähiliikenneajoa oikeastaan varmaan se viimeinen 100 kilometriä. Ja nyt tämän päivän ajot on ollut 19,9. Aika kohtuullisia lukemia. Tuossa motorilla se kyllä oli siellä 21-22 korvilla, eli sillain niin kuin se 400 kilometriä varmasti pääsee aika kivasti myös tällaisessa nollakelissä. Nyt on -1 aste pakkasta ja saa nähdä mitä se sitten kesällä tulee olemaan, mutta veikkaan, että aika kivoin kulutuslukemiin päästään tällä autolla ja varmaan aika helposti se 500 menee sitten kesäkeleissä ihan kivasti. 11 kilowatin AC-lataus, yhden polkimen ajo on melkein täydellinen, mutta ei ihan, eli ihan se viimeinen pysähdys pitää tehdä, mutta se on kyllä aika voimakas joka tapauksessa se yhden polkimen ajo ja kiva juttu myöskin. Täältähän löytyy sitten Charging and Discharging valikko, niin eli löytyy myös V2L 3,3 kilowattia, eli kiva ominaisuus sekin. V2L:n minimilataustason säätö tulee vasta sit näkyviin, kun auto pysähtyy, eli sitä ei näin liikkeessä voi valita. Mut aika hyvät ominaisuudet kyllä sähköautoksi, että todella nopea lataus. Siinä mennään kyllä nyt Teslan ohi ihan kirkkaasti ja muuten ominaisuudet aika linjassa. No sit jos katsotaan sitä hintapuolta, niin tässä hinnat alkaa sillä takavetosella pikkuakkusella, olikohan se 46 vai 48 000, pannaan ne tähän näytön alle, tähän näyttöön ne lukemat. Ja sitten taisi olla 56 000 tää nelivetoversio. Todella hyvin linjassa myös Teslan hintojen kanssa. On kyllä aika houkutteleva tuote kyseessä ja takuu on myöskin 5 vuotta ja 120 000 kilometriä, siis yleistakuu. Ja sitä voi sitten vielä jatkaa rahalla 2 vuotta ja 40 000 kilsaa. Eli voi sanoa, että melkein koko autolle myös akulle ja takuu on tietysti se 8 vuotta 160 000, niin nyt saat sitten pikku lisähinnasta niin 7 vuotta ja 160 000 yleistakuunkin, niin se on mun mielestä aika hyvä. Ja semmonen ominaisuus, jota et sitten Teslaan saa. Pari juttuahan tässä nyt on sitten löytynyt, jotka on parempia kuin Tesla Model Y:ssä, eli latausteho on huikeasti parempi. No ei nyt huikeasti, mutta selkeästi parempi. Puhelimelle löytyy jäähdytys ja sitten takuu on parempi. Ja hinnat on samat, niin sitten vaan tietysti uskaltaako lähteä tämmöisen uuden merkin kelkkaan, mutta nyt Suomessa tätä maahan tuo InShape Motors, eli se on kuitenkin aika iso talo, siellä on isoja merkkejä takana, niin sikäli ei pitäisi olla nyt
huolta siitäkään puolesta. Mutta ehkä vielä sellainen yhteenveto, niin kyllä on valtavan hyvän tuotteen nyt XPeng tehnyt, että kyllä tämä osoittaa taas sen, että kyllä kiinalaiset kehtaa kopioida ja siinä on myös se hyvä puoli, että ne kehtaa myös tutkia niitä kilpailijoiden tuotteita, että mikä niissä on hyvää ja mikä huonoa ja kopioida niitä hyviä juttuja sitten siihen omaan tuotteeseen. Että kyllä tää on valtavan hyvä sähköauto. Pitääkö mun antaa nyt tälle hyvä sähköautoleima? Ainut minkä takia mä nyt mietin sitä on se, että toi yhden polkimen ajo ei pysäytä. Voinko mä sitten antaa? Tässä on kuitenkin V2L. Ehkä se nyt jää vielä pikkusta vaille. Tää on 99% hyvä sähköauto. Ei pysty nyt kyllä antaa. Ja ehkä mullakin on sitten vähän kuitenkin ennakkoluuloja uutta merkkiä kohtaan. On tää viikko niin kun herättänyt luottamuksen tähän XPengiin, että kaikki vaan toimii jotenkin tosi hyvin ja tosi sujuvaa tää elämä tämän auton kanssa. Mitä sitä oikeastaan muuta käyttöautoa toivookaan kuin sellaista sujuvaa arkea. Sitä tässä on ja tarvittaessa myös sitten vähän tiukempaa puristusta, jos haluaa vähän kovempaa mennä. Ja myös matkantekovälineenä niin todella hyvä, mukavat isot tilat, nopea lataus ja pienehkö kulutus, niin aika hyvä voittava yhdistelmä. Ja yksi juttu myöskin, valusaranat. Joo, yksi pikku lisäys, niin tämähän on myös valmistustekniikan kannalta niin hyvin samanlainen kuin Tesla, koska tässä on käytetty näitä gigacastingeja sekä etu- että takarungossa, kun tonne kurkkasin tonne Frankkiin, niin no siellä ei löytynyt siis Frankkia, mutta sieltä näkyy se gigacasting. Ihan niin kuin se olisi ollut jätetty vähän siihen näkyville vielä oikein, että sen takia ei ole mitään muovikuorutteita, että ne castingit näkyy hyvin sieltä. Joo, ja tästä istuimesta täytyy kyllä sanoa, että tää on kyllä aika samalla lailla huono kuin Teslankin istuin, eli istuinosa on kyllä vähän liian lyhyt. Ei tässä nyt hirveästi ole kyllä sivuttaisi tukea, että kyllä se facelift Teslan jakkara oli kyllä selvästi parempi. Mutta ei tässä nyt myöskään toisaalta ole mitään suurta vikaa, että ei tässä nyt ole mitenkään takapuoli puutunut pidemmälläkään istumisella, että sikäli varmasti ihan mukiin menevä penkki monelle. Ja yksi miinuspuoli pitää vielä sanoa, radiossa ei ole RSD-vastaanotinta, eli se on ihan tollanen perusradio, eli siellä näkyy vaan noin taajuudet. Mutta käy kommentoimassa, mitä mieltä sä oot XPeng G6. Onko tässä oikeasti parempi auto kuin Tesla Model Y? Voiko tästä tulla yhtä suosittu tai jopa suositumpi kuin Teslasta? Käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta, käy tilaamassa kanava, jos et ole vieläkään tilannut. Se auttaisi tosi paljon kanavan toimintaa, kun kävisit tilaamassa. Mä näen sieltä statistiikoista, että yhä siellä on suuri osa ihmisistä, katsojista ei ole kanavan tilaajia ja se kyllä helpottaisi tätä toimintaa, kun saataisiin vähän lukemaa kasvatettua, niin sitten saadaan paremmat autot nopeammin koeajoon, kun meillä on enemmän katsojia. Ja voit harkita myös Bö Plus-jäsenyyden tilaamista. Joudut muutaman euron maksamaan, mutta sitten näet videot aina ensimmäisten joukossa ja myöskin sitten aina välillä tulee vähän ekstra materiaalia sinne jäsenille. Ei kai muuta kuin palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!